Moikka ihan uudet. Täällä ollaan joulukalenteria laittamassa. 11. päivä. Mitä se tarkoittaa? 13 yötä se on joulua. Osasinko laskea oikein? Mä oon tässä aikaisemmin laitellut tarroja pussukoihin, niin mä läiskäsen nyt nämä numerot ja näytän teille ja sit katsotaan mitä mä sinne laitan. Tämä on nyt kolmas vuosi, kun mä teen lapsenlapsille tätä. Se lähti siitä, kun Jarkko silloin 3 vuotta sitten niin olisi halunnut ton patukkakalenterin tai jonkun semmoisen. Ja todettiin, että ne on aika kalliita. L ja V täytyy muistaa. Menisin unohtaa. Ja silloin mietin, että hei, mitäs jos mä teen itse, että kun ne patukat kalenterit kalliita, niin mä voisin ostaa niitä patukoita. Ja sillä systeemillä sitten mennä. Että mä teen itse ja pistän niitä herkkupatukoita sinne, mistä tykätään. Siitä se ajatus lähti. Viime vuonna halusivat, koska eka vuosi silloin oli suksee. Ja nyt on kolmas vuosi menossa. Ja tästä nyt varmaan oikeasti jää semmonen, että mummun on tehtävä. Ja se meinaa sit sitä, että mun täytyy nyt ensi vuonna vähän aikaisemmin alkaa osteskeleen noita ja kuvata. Koska sit kun ne on busseissa, niin mä en auon niitä. Mutta jos ne jos ne on tällainen, niin ne ei säily, että ne täytyy niinku laittaa pussiin. Mutta me pistetään numeroon 11 tuplapatukat. Ihan tämmöiset perus. Mä ostin semmoisen moni, missä oli 4, kun siinä oli. Varmaankin 4. Ja tää on L-pussukka, tänne tulee 4. Joitain juttuja, kun on ostanut semmoisen kimppapaketin, siis semmoisen, missä on useampi, niin on jäänyt sitten vähän mummullekin mussutettavaa. Nyt mä en jaksa noita washi-teippejä sen kummemmin. Mä pistän näin kiinni. Ja sit me laitetaan V. V-hän tulee 5, on se Emman porukka. Siellä on Jarkko ja kumppani. Niin. Tässä on nyt 5. Tää pöytä aivan sekainen. Täällä on ollut vähän semmoista tonttuilutehdasta. Ja nyt on ihan hyvä, kun itekseen täällä on, niin voi levittää kaikki. Jep. Numerot 11, 13 yötä jouluun. Muista, ette stressaa. Ja hei! Tällaisia kalentereita voi tehdä monenlaisia. Mielikuvitus asettaa rajat. Tämä oli lyhyt video, mutta ihanaa joulun odotusta. Toivottavasti lumet säilyy maassa. Me nähdään huomenna.